Ja oi hei, paljon tervetuloa uuden podcastin pariin. Yleensä Espo tekee alkuspiikit, mutta hei, vuoroin vieraista, ei nyt ihan kokonaan mun kanava, Espon kanava tosiaan on, mutta hei, tällä kertaa mulla on vieraana, tai sitten jos minä olen vieraana, mutta mä aloitin tämän, niin Espon kanssa tässä jutellaan, ja aiheena on urheilu, NHL ja Alexander Ovechkin. Are you listening? Damn. Esko, kuule, mä en lähde hakemaan puolia suuntaan vaikka toiseen, tiedän varsin hyvin sun, mutta ehkä tämä on enemmänkin katsojille. Tämän video katsojille sellainen kysymys, että puhutaan niin kuin jääkiekosta ja Alexander Ovechkinista, niin mitä mietteitä tämä kyseinen urheilija sinulle herää? Ihan lyhyesti ensin sanon, että mun epäsuosikki urheilija numero yksi, ihan sama mitä maaleja se on tehnyt. Toivon hartaasti, että häntä ei kunnioiteta siitä, että hän Wayne Gretzkin ohittaa maaleissa ja muuta tämmöistä, koska hän on Putinin julkinen tukija. Ootko sä ollut aina tätä mieltä tästä kyseisestä henkilöstä, vai onko tämä tullut tämän Venäjä-sotajutun ja Putinin tukemisen jälkeen? Aina ja iankaikkisesti ja varsinkin sen sotajutun jälkeen. Mä en ole tykännyt, siis silloin kun venäläiset lähti loikkaamaan Neuvostoliitosta pois, niin silloin mä tuin näitä urheilijoita, koska mä olin niiden puolella ja neuvostojärjestelmää vastaan. Mutta sen jälkeen niin kaikki nämä tämmöiset systeemit, hän on yököttävä henkilö, yksinkertaisesti yököttävä henkilö. Sillä ei ole yhtään mitään tekee, tai siis mitä tahansa maaleja hän tekee, se on aivan yksilöllisesti. Hän on nolla. Ja tässä tulee syy siihen, että hän tukee Putinia. Kyllä, nimenomaan hän tukee julkisesti Putinia, ja NHL:ssäkin ollaan todella kiukkuisia siitä. Ainakin suuri osa on siitä kiukkuisia, että hänen kunniakseen järjettäisiin joku gaala siitä, että hän tekee maaleja. Ei oikeasti, ei oikeasti, ei aikuisten oikeasti. Ja tässä tullaan myös siihen, niin kuin ollaan puhuttu, että on paljon näitä venäläisiä, ketä pelaa esimerkiksi juuri NHL:ssä. Kaikki ei tue Putinia. Tulla on esimerkiksi semmoisen pelaajan, mun mielestä niitä on kaksi, jompikumpi näistä, joko Artem Panarin tai Vladimir Tarasenko, jompikumpi niistä, nyt oli mua vähän hävettä, että mä en muista, mutta jompikumpi niistä on semmoinen, että hän ei tue Putinia, ja mä oon ymmärtänyt, että hänellä hän ei ole mitään asiaa Venäjälle enää, koska jos hän sinne menee, hänet pidätetään. Hän on maanpetturi, kun hän on sanonut suoraan, että hän ei tue tuota asiaa, ja hän on venäläinen, ketä siellä pelaa. Sitten on myös se kääntökohta, että on olemassa myös näin. Joo, ja sitten hei, sitten on semmoisia olemassa, jotka on yritetty, en tiedä onko saatu pidettyä Venäjällä. Eli yksi NHL-tähti meinasi joutua armeijaan, eli ammuttavaksi käytännössä. Armeijan meno Venäjällä tarkoittaa ampumista, eli pistetään tykinruuaksi. Nyt en muista, mutta kuka sen nimi oli. Mä kunnioitan päätöstä, mitä esimerkiksi jompikumpi se nyt oli, oliko se mun mielestä ehkä Artem Panarin taisi olla, että hän tietää riski, mikä on, kun hän sanoi julkisesti, että hän ei tue Venäjän presidentti Putinia, koska hän tietää, että siinä on riski, että hänellä luultavasti on perhettä Venäjällä, hän ei tule ikinä enää niitä helposti näkemään, koska jos hän sinne menee, niin hyvä ei heilu. Mä arvostan tuolla, että sanot sen sun mielipiteesi, mikä se on, että tiedät, että sulla on myös aika paljon siinä pelissä menetettävää se, että sä et, jos hänellä on perhettä Venäjällä, niin sattuu niitä enää tosta. Se on totta, joo, se on kova paikka ja nythän toi Putinin tuki Venäjällä rupeaa rakoilemaan todella paljon monestakin syystä. Me voidaan siitä eri aihe pitää ja nämä punaiset viivat ja kaikki muut tämmöiset. Mutta puhutaan tässä urheilussa ihan loppuun semmoinen sana, että mikä on sun ennuste, mitä tulee esimerkiksi, no Venäjähän on bännätty jääkiekkojutusta, niin kuin, että maajoukkuehän ei voi osallistua niin kuin ainakaan ihan hetkeen turnauksiin, mitä tulee MM-kisoihin tai olympialaisiin. Mitä veikkaat, kuinka kauan tämmöinen panna kestää?
No, mä luulisin, että sanotaan, jos nyt sota kestää 2 tai 3 vuotta vielä, niin panna kestää sen ajan myöskin. Ja toivon hartaasti, että tuolta olympiakomiteasta ja muista instansseista saadaan nämä Putin-myönteiset tyypit ulos pian. Niin panna kestää kauan ja toivottavasti jääkiekkoon lisäksi niin pidetään poissa myöskin nuo hiihtäjät sieltä. Se on ihan oikein, että ne pidetään poissa. Niistähän on suurin osa armeijaan liittyviä joka tapauksessa muutenkin, niin ei niitä muutenkaan hyväksyttäisi sinne. Olin vastaan Pariisin olympialaisissa olevia venäläisiä urheilijoita ja osittain olen myöskin näitä venäläisiä tennistähtiä vastaan, paitsi että siellä on tämä, nyt tuli oikosulku tuossa, joka on tämän suomalaisen huippu Emilin hyvä kaveri, niin hän on tietyllä tavalla Putinia vastaan osin ainakin. Ja sitten on nämä valkovenäläisissä osa semmoista. Mikä tämän kaverin nimi nyt oli, koska mulle jäi häiriö? Ruplev. Ruple. Ei Joo, ollut makasta. ja se on kahdella tavalla. Sitä on, hänen nimensä sanotaan Ruplev tai Rupljanov. En tiedä, kumpi on niin kuin oikeampi käyttö, mutta molempia nimiä käytetään. Ja aikaisemmin inhosin vähän sitä. Hän on semmoinen kuumakalle samalla tavalla kuin Medvedev tenniksessä. Mutta sitten kun hän kertoi, että Rublev sanoi, että hän ei olisi päässyt ilman Emilin apua tähän, missä hän nyt on. Emil on sparrannut häntä. Ja sitten ne on kavereita, että ne halaa oikein niin kuin siis tutut vanhat kaverit siellä, niin mä niin kuin Hän ei kunnioitus ole Putinin tukija. Ei suoraan, tai siis sillä tavalla, eihän nyt suoraan sano siitä yhtään mitään, mutta että eihän myöskään valkovenäläistä urheilijoista moni ole tämä Azarenkat ja muut, niin he sanoo, että joo, että oikein ja venäläiset ei, ei kun ukrainalaiset ei meitä kättele ja niin edelleen. Ja jos mulla olisi tämä sun odostama NHL-kaveri, joka on sitä Hei, maaliennätystä. hei, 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 hei. Mä laitan sanoja suuhun. Mä en ole missään vaiheessa tällä videolla ylistänyt Alexander Ei, Ovechkinia. ei, ei, en mä tarkoittanut sitä, mutta sun nostama siis se, mistä me puhutaan tästä Ovechkinista, niin Niin, sä tuossa hänen joo, mä nimellä. sanoin vähän väärillä sanoilla, mutta jos Ovechkin tulisi tähän näin ja sanoisi, että hei, kätellään, terve, terve, sä oot kuulemma mua vastaan ja muuta tämmöistä. Mä sanoin, että niin olen, en kättele sua, vaikka sulla olisi kuinka monta 100 miljoonaa plakkarissa, niin sä olet Putinin kannattaja ja silloin sä olet pohjasakkaa. Se on jännä, miten mä oon tuolla tosi paljon jääkiekkofoorumeilla ja sivustoilla, mitä tulee vaikka Facebookiin, missä seurataan tosi paljon tätä NR-juttu, niin hyvin vähän siellä sekoitetaan tätä nykyistä maailman tilannetta, kun on sota ja näitä urheilijoita keskenään. Joskus siellä on tullut vastaan, että jahan, tämä on Putinin tukija, mutta aika yllättävän vähän, mikä on ehkä vähän hassua. Joo, tästä tuli mieleen, muistatko, kun tehtiin niitä videoita, että puoli vuotta, tai joulukuussa, helmikuussa alkoi sota 22, se muista, joo, 22, niin me tehtiin 21. joulukuussa videoja, ja silloin mä sanoin, että Putin on hyökkäämässä Ukrainaan. Siellä oli 100 000 sotilasta siellä rajoilla ja muuta tämmöistä. Ja moni sanoi, että mä puhun potaskaa, ei missään tapauksessa hyökkää. Toi Sauli Niinistö tiesi silloin, että se erittäin suurella todennäköisellä hyökkää, Venäjä hyökkää. Ja silloinhan Sauli Niinistö tuli näitä tämmöisiä, että kasakka ottaa sen, minkä kasakka irti saa ja niin edelleen. Ja sitten myöhemmin on tullut kaikkien muutakin semmoista. Eli USA kertoi Ukrainalle, että ne hyökkää kohta. Joo, mehän sivuttiin taas tätä urheilujuttu, mutta kuitenkin. Eli suoranaisuudessaan Esko on henkilökohtaisesti sitä mieltä, että tämä numero 8 venäläinen Aleksandr Ovechkin ei ole yhtään mitään sen takia, koska hän tukee Putinia. Mä olen osittain hyvin paljon samaa mieltä. Mä en kaikkea lähde sanomaan. Mä oon enemmänkin se haastattelijahomma tässä. Mä oon tietää katsojien mielipidettä, että onko se, oletteko te samaa mieltä kuin asiasta? Niin. Jäin samaa mieltä kuin mä. Mä sanon, mä en ylistä. Joo, ja sitten jossain vaiheessa, kun menee 2-3 vuotta,
niin tulee se vaihe, että nyt nostetaan sinne hänen areenalleen lippu. Mä siis heitän tässä näin. Minun mielestäni nostetaan sinne tämä NHL-pelaaja. Niin, eli sä haluat, että ei laiteta Ovechkinin paitaa roikkumaan Washingtonin hallin kattomalla, laitetaan Ovechkin roikkumaan Kyllä, Washingtonin hallin ainakin kattomalla. yhdeksi illaksi, ainakin yhdeksi illaksi. Nyt on raju tekstiltä, hei, tämä on sensuroimaton urheilunurkkaus, ja hei, mä oli kiva jutella, että on kiva, mutta aina on urheilussa kiva jutella, että ollaan tosi paljon toivottu, vaikka tämä aihe nyt oli ehkä vähän tämmöinen polttava. Joo, ja sitten hei vielä yksi juttu, kun sä sanoit sitä, että urheilu, sä niin kuin viittasit vähän sitä, että sekoitetaanko urheilu ja politiikkaa, et suoranaisesti sanonut näin, Niin. mutta Putinhan aina sanoo, ja venäläiset sanoo, venäläinen hiihto tämä ei kun siis lihava hiihto tämä päällikkö, joka on tuolta Virosta lähtöisin, niin sanoo, että sitä ja sitä pitäisi tehdä ja haistakaa te kukkaneen koko Eurooppa ja niin edelleen. Niin siis, että ei saa sekoittaa urheilua ja politiikkaa. Putin haluaa, että politiikka ja urheilu menee yhteen. Eli Putinhan on käyttänyt aina, ja se käyttää myöskin NHL:n kautta valtaansa, ja hiihdon kautta ja olympialaisten kautta valtaa siihen, että hän kertoo, että me ollaan hyviä, me ollaan suurmaa ja kaikkea tämmöistä. Me emme halua sotkea politiikkaa eli sotaa tähän ollenkaan. Ja tämähän on täyttä kukkua. Putin haluaa nimenomaan tällä urheilulla sitoa kaikki muut itseänsä sitten, että venäläisiä kunnioitetaan. En sano, että venäläiset kaikki on huonoja, mutta 70% venäläisestä on aivan surkeita juuri sen takia, että ne kannattaa Putinia joko avoimesti tai piilojuttuna. Tämä on hyvä lopettaa. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, mitä olette mieltä. Hei, mun puolesta mä tykkään aina tehdä näitä haastatteluja, koska pidän itseäni vanhana podcast-haastattelijana. Ja kun aihe tulee olemaan polttava, niin se on aina mukava ja on kiva jutella urheilusta muutenkin. Ja ehkä seuraavaksi vähän positiivisempaa sävyyn. Me lähdetään jotain muuta katsomaan, koska tämä nyt tästä ei välttämättä saa positiivista niin helpolla ainakaan. Joo, kyllä. Joo, ja pistäkää kanavaa peukutukseen tai sitten laittakaa alapeukku, jos tykkäsit, että haukui liikaa tätä entistä NHL-tähtiä. Tai sitten lopettakaa kanavan tilaus, tai sitten peukuttakaa ja pistäkää kanavaa entistä enemmän tilaukseen. Kiitoksia ja Niin, palataan asioihin. kiitoksia. Moi. Morjes.